Tuohon Accordin bensatankkiin laitoin nyt tätä, putsasin uudestaan sen kohdan, mistä se bensaa sitten vuoti vähän, ja sitten rasvanpoistoainetta, ja sitten laitoin, puristin tätä siihen semmoiseksi vanat siihen, ja sitten tällä sekoitin suoraan siinä pinnalla ja levitin siihen. Mä nyt varmaan käytän koko tuupin tuohon hommaan. Se tasoittuu tuossa itsekseen. Sitten se alkaakin jo kovettua. Tää nyt pitäisi kestää kaikenlaisia liuuttimia ja bensaa ja öljyä ja niin edelleen. Mutta täytyy tännekin varmaan sitten laittaa oletuksena ainakin niin pitkälle kuin riittää, niin toihan ei ole niin paha kuin se, että täällä sitten, jos on tankki puolillaankin, niin tämähän vuotaa. Mut joo. On tuossa ulkonakin touhuilu. Rupes tuossa vaan vettä sataa, niin sen tuunpa tuolla laittamaan sitten. Ja vähän siirtelin noita lavan päälle, pistin noin renkaat, Silveradon renkaat. Siinä oli talvirenkaat ja kesärenkaat. Sitten tuosta ne kepalta, kun haettiin kepan tallilta ne kärry ja leikkuri, eiku keräjä. Tuossa on toi kärry. Ja tuossa on renkaat. Jossain vaiheessa täällä tehdään pientä siivousta, mutta täällä on nyt tuo leikkuri ja se täytyy sitten vaan talveksi saada. Sitten vaikka pressu päälle tai muuta, mutta siinä on tuo mun tostakin leikkasin vähän nurmikkoa. Olisi tarkoitus tuosta vähän vielä ennen talvea ottaa nää tästä pois ja romukkerata kasveiksi lopukki, mitä löytyy, ja tiivistää tonne nyt sit, kun se murrikan sain täältä pois, niin nää kerätä tähän ja tuoda sitten näitä tännemmäksi. Kaikenlaista pitäisi kerätä tekemään. Mut katsoin, mitä saa ja mitä kerkee. Tänään piti olla kova ukonilma, mutta ei vielä näkynyt mitään. Nyt tulikin vettäkin vasta ekan kerran. Ivene. Joo, eiköhän tuossa ole aika mennä syömään ja lopettaa touhut.